Mä oon Tiia Tuomainen, mä oon Substarin keittiöiden kehityspäällikkö. Minä ja mun yksi kollega törmättiin tähän varmaan reilu vuosi sitten ja kiinnostuttiin kovasti tästä sähköisestä omavalvonnasta. On sille entuudestaan tuttu, mutta en ollut itsekään käyttänyt sitä. Ja mietittiin sitä omavalvonnan aikaa vievää osuutta ja sitten ruvettiin vaihtaa viestejä NSnapin tiimin kanssa ja kiinnostuttiin tosi paljon ja otettiin sitten pilottia tuonne David Dylaniin. NSnapin suuri vahvuus on se, että se nopeuttaa keittiön henkilökunnan työtehtäviä ja myös se, että se on aina luotettava. Kun sä pystyt seuraamaan laitteiden käyttöä myös kotoota, niin sä näet, sulle tulee ilmoitus, jos sun pakkane on yhtäkkiä liian lämmin. Se myös säästää hirveästi rahaa. Tällaisissa tilanteissa sä pystyt reagoimaan niihin heti. On myös helppo näyttää, miten sitä käytetään kaikille työntekijöille. Sä pystyt osallistuttamaan myös salipuolen henkilökuntaa siihen ja jakaa niitä vastuita. Esimerkiksi lämpötilojen mittaus buffetissa kylmistä tai lämpöisistä, niin sali voi yhtä lailla hoitaa sen. NSnapista mä oon saanut aika paljon positiivista palautetta mun kollegoilta. On helppo käyttää, se nopeuttaa ja se myös varmistaa sen, että sä et unohda mitään. Niin se on ehkä suurin semmonen, mikä oli myös mulle se ensimmäinen syy, minkä takia mä halusin ottaa tämän meille käyttöön. Haasteita oli se, että oikeasti perehtyy kaikkiin niihin käytäntöominaisuuksiin, koska niitä on ihan valtava määrä. Mutta sitten kun se muutaman kerran teki, niin huomasin, että se olikin aika helppoa. Yhteistyö Nokeolin kanssa tosissaan alkoi joku reilu vuosi sitten. Bongattiin sen mun kollegan kanssa jostain ja sitten otettiin yhteyttä ja koettiin, että tämä on meille tosi tarpeellinen uusi asia. Nyt olisiko meillä kohta 10 paikkaa tai enemmänkin jo mukana. Ja silleen vähän portaittain otetaan kaikki meidän ravintolat sitten tähän mukaan. Nokevalin suuri vahvuus on varmaan se, että ne on tosi asiakaslähtöisiä ja kuuntelee toiveet ja haluaa tehdä sellaista yhteistyötä, mikä on meidän näköistä. Tosi räätälöidysti he palvelee meitä. Näin olen ainakin kokenut sen. Suosittelen NSnapia, koska sitä on helppo käyttää. Se helpottaa keittiömestareiden työtä omavalvonnassa. Se on myös helppo jalkauttaa työntekijöille ja se on helpottanut meidän yleistä päivätoimintaa ja työtä.